Mitä on lasertaistelupeli? Nyt pientä esittelyä. Käytössä on tällaiset Integerin valmistamat aseet ja aseessa on tuommoinen infonäyttö, tunnistimet, mitkä ottaa vastaan osumia ja niin kuin kypärässäkin edessä ja takana on tunnistimet. Ja aseessa on tämä infonäyttö, josta selviää esimerkiksi elämät, jota on tässä tapauksessa 30 sydäntä. Ne kuluu sitä mukaan, kun saat osumia. Peliaika näkyy siellä yläpuolella ja ase ja lipas, eli paljonko on ammuksia jäljellä. Niin kuin nyt näyttäisi, että meillä on 2 panoksen kuvaa siellä ja aika tyhjä lipas, ja kun ammutaan ne panokset pois, sen jälkeen lipas on tyhjä. Ja ne täytyy ladata ase, painetaan tätä aseen reunassa olevaa nappia, jolloin hetki menee ja nyt ollaan taas taistelun valmiudessa. Sitten on toinen nappi, josta saadaan erikoisase, ja tässä tapauksessa erikoisase on granaatti. Ladataan granaatti, jonka jälkeen voidaan sitten ampua se vastustajiin niin, että esimerkiksi vaikka 3 vastustajaa on samassa paikassa, niin se granaatti osuu näin kaikkiin 3. Sitten pelissä voi vaihtaa rooleja. Se tarkoittaa sitä, että yksinkertaisimmillaan kaikki on sotilaita. Kaikilla on sama määrä elämiä ja kaikilla on sama ase käytössä ja yhtä tehokkaat aseet kaikilla. Mutta esimerkiksi yksi joukkueesta voi myös olla medic, joka voi antaa elämää oman joukkueen jäsenille niin, että painetaan tuosta 2, joka oli se erikoisaseen merkki, ja silloin tulee meillä tämmönen lääkesalkun kuva, ja nyt voidaan se ampumalla sitten antaa näin joukkuekaverille, ja nyt kaveri sai lisää elämää. Ja sitten voi olla myös sniper-roolina, ja se tarkoittaa sitä, että ase on vähän tehokkaampi, edelleen fyysisesti tämä sama ase, mutta että meillä on tehokkaampi ase, siltä lähtee vastustajalta enemmän elämää, ja tämä ase on vähän hitaampi. Kun ammutaan, niin ei heti voi ampua vaikka klikkaileen, vaan pitää odotella rauhassa ja ladata asetta ja sitten ampua uudestaan vasta. Edelleenkin lippaan vaihto välissä vielä ja sitten päästään ampumaan. Eli tehokas, mutta hidas ase. No sitten, jos käy niin huonosti, että menetetään kaikki elämät, niin kuin tässä tapauksessa nyt meille tulee sniperista osuma ja game over. Menetettiin kerralla 5 elämää sieltä ja tuli game over, mutta se ei tarkoita, että pelistä tippuu kokonaan pois, vaan joko etsitään se joukkuekaveri, joka on medic, tai sitten kävellään tämmöiselle medic-boxille ja tämän avulla päästään sitten takaisin peliin. Nyt kun tultiin takaisin peliin, niin me saatiin miinuspisteitä. Tässä pelaaja, joka käy sitä elämää hakemassa, niin tulee miinuspisteitä. Ja niistä tietenkin yritetään päästä eroon. Vaan kerätään pluspisteitä sillä tavalla, että osutaan siihen vastustajaan.